Kun Saksa hyökkäsi ensimmäinen päivä syyskuuta 1939 Puolaan, syttyi toinen maailmansota. Neuvostoliitto miehitti kuukauden kuluttua tästä Viron, Latvian ja Liettuan. Se pelkäsi Saksan hyökkäävän Itämeren kautta maahansa. Murmanskin radan ja Leningradin puolustukseen vedoten Neuvostoliitto vaati Suomelta alueita itselleen. Suomi pelkäsi naapurimaiden kohtaloa joutua Neuvostoliiton miehittämäksi, eikä suostunut Neuvostoliiton aluevaatimuksiin. Neuvostoliitto aloitti sodan ja aikoi vyöryä suurella ylivoimallaan ja katkaista Suomi Oulun korkeudelta. Näin se olisi saanut koko Suomen haltuunsa. Suomi aloitti puolustustaistelut. Talvisota oli syttynyt. Jo lokakuussa oli reserviläiset kutsuttu palvelukseen. Silloin miehitettiin ilmavalvonta- ja ilmatorjuntayksiköt. Samalla varauduttiin tiedotus, pommitus, suojaus ja erikoistehtäviin. Sotavalmiutta nostettiin. Varsinaisten rintamalla olevien taisteluyksiköiden lentokaluste oli hyvin puutteellista. Lentokoneita oli vähän ja kaikille lentolaivoille ei riittänyt edes koneita, jotka olivat kaiken lisäksi pitkälti vanhentuneita ja huonokuntoisia. Sodan alettua tilanne oli siis uhkaava. Lentokalustoa saatiin onneksi myöhemmin. Uusien koneiden saaminen mahdollisti ilmavoimien päätehtävän sodassa. Lentohyökkäyksien torjunta, lentotiedustelu sekä hyökkäykset maavoimien tukemiseksi. Kauhavan ilmastokoulussa talvisodan syttyminen johti organisaation muuttamiseen rauhan ajan käytännöistä. Toiminta nostettiin sodan vaatimalle tasolle. Koulutettiin koneiden ohjaajia, tähystäjiä, radiosähköttäjiä ja konekivääriampujia. Näitä sodan käynnissä tarvittiin. Lisäksi kaiken toiminnan sujumiseen varmisti huoltolaivue. Se vastasi koulu- ja harjoituskoneryhmineen lentokaluston kunnosta. Helsingistä siirrettiin psykofysiologinen laitos Kauhavalle. Siellä testattiin lentäjien sopivuus eri tehtäviin. Se toimi Anttilan talon tiloissa aivan kentän kupeessa. Miehistön vahvuus ilmastokoulussa oli koko talvisodan ajan 500 henkiä, päällystöä, alipäällystöä ja miehistöä. Koneet säilytettiin konehalleissa. Kentän ympärille rakennettiin muutamassa päivässä usean sadan kauhavalaisen työmiehen avulla lentokoneille 38 sirpalesuojaa. Polttoaineelle rakennettiin pomminkestävät suojavallit. Lentokenttä naamioitiin siirrettävillä ladoilla muistuttamaan peltoaukeaa. 6 siirrettävää kevytrakenteista latoa oli helppo miesvoimin siirtää naamioimaan lentokenttää.
Konekanta erosi rintamalla käytetyistä lentokoneista, jotka olivat sodankäyntiin suunniteltuja taistelukoneita. Kauhavan ilmastokoulussa oli käytössä harjoitus- ja koulutuskoneita. Toisin kuin rintamalla, ilmastokoulun alkeiskoulukoneiden tilanne parani heti sodan alettua. Silloin saatiin lentokonetehtaalta 15 viimakonetta. Lentäjiä koulutettiin tehokkaasti heti sodan alettua. Kolmen talvistokuukauden aikana, joulu, tammi ja helmikuussa, koneiden kokonaislentotuntimäärä koulutus- ja harjoituslennoilla oli sama kuin koko edellisvuonna 1938. Ilmahälytyksiä oli koko talvisodan aikana 16 kappaletta. Ainoan kerran Kauhavan yllä havaittiin vihollisen pommikonelaivue. Se lensi kentän yli ja Kauhavan kylän yli. Kiitos hyvin toimivan latonaamioinnin, joka harhautti pommikoneet 16 kilometrin päähän, jossa ne pudottivat pommilastin suolle. Meille tarkoitettu ryssän rauhan terveiset pudotettiin erälle suolle, joten me sillä kertaa varjelluimme. Ainoastaan erään torpan navetta ja pari lehmää meni, eikä nekään meidän pitäjästä. Kauhavan kauppaliikkeet saivat paljon hankintasopimuksia tavaroiden ja ruokatarvikkeiden hankkimiseksi ilmastokoululle. Määrät olivat suuria, sillä ilmastokoulun miehitystä oli suurennettu tuntuvasti sodan ajalle. Kiristynyt Suomea uhkaava tilanne yhdisti kenttäläisiä ja kyläläisiä entisestään. Monet varusmiehistä, jotka eivät olleet lentokoulutuksessa, olivat pääasiassa kauhavalaisia. Kauhavan lotat toimivat erilaisissa huoltotehtävissä. Varuskunnassa palveleville esitettiin ilmaiseksi elokuvia teatteriaulassa ja teatterikolmiossa. Kauhavan sotilaskotiyhdistys järjesti ohjelmaa viihtyvyyden parantamiseksi. Ilmastokoulun ja kylän ilmavalvontaa ja ilmatorjuntaa varten rakennettiin 3 ilmatorjunta-asemaa. Kun ilmavalvonta havaitsi viholliskoneiden lähestyvän, annettiin ilmahälytys. Silloin soivat Kauhavan kirkonkellot ja ilmastokoulun sireenit. Kyläläisiä ja ilmastokoulua yhdisti myös yhteiset tilaisuudet, paraatit sekä sankarivainajien siunaustilaisuudet.
Talvisota loppui 13. päivä maaliskuuta 1940 kestettyään 105 päivää. Kauhavalta kaatui talvisodassa 82 miestä. Suomi säilytti itsenäisyyden, vaikka joutuikin luovuttamaan maa-alueita, kuten Karjalan kannaksen. Suomi oli joutunut sotimaan yksin, ilman ulkovaltojen suurempaa apua. Neuvostoliiton monikertaisesta ylivoimasta huolimatta itsenäisyyden säilyttäminen oli ihme, talvisodan ihme. Sota oli loppunut. Suomi oli säilyttänyt itsenäisyytensä. Suuri ilo oli se, että Suomella oli itsenäisyys, ja suru oli se, että sota oli vaatinut niin raskaan rauhan. Mutta kansa kävi innolla jälleen voimakkaaseen jälleenrakennustyöhön. Sotilaslentäjien tehtävät olivat lentohyökkäysten torjunta, lentotiedustelu sekä lentohyökkäykset maavoimien tukemiseksi. Nämä tehtävät suorittivat onnistuneesti Kauhavan ilmastokoulun kouluttamat lentäjät. He mahdollistivat talvisodan torjuntavoiton. Rauhan tultua maaliskuussa järjestettiin 3 kuukauden kuluttua juhannuksena suuret rauhanjuhlat Kauhavan urheilukentällä. Siellä kuultiin presidentti Kyösti Kallion puhe, jossa hän mainitsi muun muassa: Suomen kohtalo on sen omissa käsissä. Vaikka Suomi joutui taipumaan vihollisen edessä, oli moraalinen voitto Suomen. Neuvostoliitto oli suunnitellut koko Suomen valloittamista Baltian maiden tapaan. Kun hanke ei onnistunut, menetti se sotilaallista arvovaltaansa. Ilmavoimat turvasivat itärintamalta vetäytyviä taistelijoita. Samalla he toteuttivat yhtä 3 päätehtävästään, maavoimien suojelua. Talvisodasta seurasi, että Suomen armeijaa alettiin voimakkaasti kehittämään. Samoin ryhdyttiin hakemaan liittolaisia ensin Britanniasta, sitten Ruotsista ja lopulta Saksasta. Kumppanuus Saksan kanssa sinetöi Suomen kohtalon. Lyhyt rauha koitti Suomelle, mutta toinen maailmansota jatkui, eikä Suomen kohtaloa oltu ratkaistu lopullisesti. Jatkosota syttyi kesäkuun 22. päivä vuonna 1941, kun Saksa hyökkäsi Neuvostoliittoon. Suomi aloitti sodan yhdessä Saksan kanssa. Saksan ja Suomen armeijan raja oli Oulun korkeudella. Saksa hallitsi tämän rajan pohjoispuolista Suomea. Suomen lentokoneiden tunnukset muuttuivat. Hakaristitunnus jäi,
mutta Suomen koneet merkittiin lisäksi Saksan itärintaman tunnuksella. Keltaiset siivenpäät ja keltainen vyö rungon ympärillä. Kolme päivää Saksan hyökkäyksestä Neuvostoliittoon kesäkuun 25. päivänä, vain kolme päivää sodan aloittamisesta, venäläiset hyökkäsivät Suomeen. Monen sadan lentokoneen voimalla satamia, lentokenttiä, teollisuuslaitoksia ja rautatieliikennettä vastaan. Samana päivänä pitämässään täysistunnossa eduskunta totesi sotatilan vallitsevan Suomen ja Neuvostoliiton välillä. Sodan alkuvaiheessa ilmavoimien tehtävänä oli Syvärille ja Äänisjärvelle kohdistuneen hyökkäyksen tukeminen. Lisäksi suojattiin hyökkääviä joukkoja ja vaikeutettiin vihollisen toimintaa. Tehtävänä oli myös teollisuuden, satamien sekä kaupunkien suojaaminen niitä pommittavilta koneilta. Sodan loppuvaiheessa tärkeimmistä tehtävistä oli pommittajien suojaaminen tiedustelu. Lentotuella olikin merkittävä osuus Tali-Ihantalan suurtaistelun lopputulokseen. Venäläisten valtavaan ylivoimaan perustunut hyökkäyskiila pysäytettiin voimakkailla tykistökeskityksillä ja oikea-aikaisilla ratkaisukohtiin suunnatuilla pommihyökkäyksillä. Tali-Ihantala-taisteluihin osallistui Messerschmitt lentokoneellaan myös Mauno Fräntilä, kauhavalainen taistelulentäjä. Hän oli koko sodan ajan saavuttanut lukuisia ilmavoittoja. Tali-Ihantalassa hän suojasi pommikoneita. Hänen taistelulentejä toveriensa ansiosta tämä ratkaiseva sodan loppuvaiheen taistelu voitettiin. Ja sen ansiosta Suomi säilytti itsenäisyyden. Jatkosodan aikana lentäjien koulutus jaettiin Kauhavan ilmastokoulun ja Vesivehmaan täydennyslaivuen kesken. Kauhavalla annettiin yleissotilaallinen koulutus, ilmavoimien erikoisaineiden teoriakoulutus, alkeislentokoulutus ja niin sanottu täydennyslentokoulutus. Täydennyslaivueessa Vesivehmaalla oppilaat saivat sotakone- ja taistelulentokoulutuksen. Talvisodan kokemuksia hyödynnettiin koulutuksessa. Alkeiskoulukoneiden jälkeen keskityttiin käyttämään sotakoneita lähellä olevia koulutuskoneita, kuten Pyryä. Ilmavoimien reserviupseeri- ja aliupseeriohjaajakurssien koulutuksen tavoitteena oli valmis rintamalaivueen ohjaaja.
Jatkosota päättyi 4. syyskuuta 1944. Ilmavoimat oli onnistunut sille annetusta tehtävästään erinomaisesti. Yli 3 vuotta kestäneessä sodassa ilmavoimat tukivat monin tavoin maa- ja merivoimien taisteluja. Lentokoneiden antama tuki oli ollut Kannaksen torjuntataisteluissa merkittävä. Keskitetty johtamisjärjestelmä, lentoyksiköiden korkea koulutustaso ja hyvä yhteistoiminta olivat avainasemassa vihollisen torjunnassa. Lentojoukkojen parhaat ominaisuudet, nopeus ja joustavuus, pääsivät oikeuksiinsa. Vastaiskut kyettiin tekemään heti ja vihollisen ahtautuminen kapeikkoihin lisäsi ilmahyökkäysten vaikutusta. Käydyissä ilmataisteluissa ammuttiin alas noin 1600 viholliskonetta ja menetettiin noin 200 omaa konetta sotatappioon. Neuvostoliiton rauhanehdossa määrättiin, että kaikkien saksalaisten joukkojen oli poistuttava Suomen maaperältä. Tämä ei käynyt rauhanomaisesti, vaan tarvittiin 3. sota, Lapin sota. Vasta kun jatkosotaa seurannut Lapin sota päättyi 27. huhtikuuta 1945, pystyi ilmavoimat siirtymään rauhanajan ryhmitykseen. Toisen maailmansodan voittajavaltioiden perustama liittoutuneiden valvontakomissio saneli rauhanehtoja. Suomen armeija oli saatettava sotaa edeltäneeseen vahvuuteen. Se merkitsi mittavia kotiuttamistoimenpiteitä. Vuoden 1918 alun lentopataljoonasta lähtien ilmasotakoulu on kokenut vuoteen 1945 mennessä monta nimenvaihdosta, kun se sodan jälkeen muutettiin ilmasotakoulusta lentosotakouluksi. Kauhavan lentosta koulullakin päällystö ja upseeristo väheni 40% 134 82. Rauhan tultua suuri määrä lentosta koulussa palvelleista siirtyi siviiliammatteihin. Monet nuoret miehet olivat joutuneet sotaan, ehtimättä aloittaa ammattiin valmistavaa koulutusta. Nyt he pääsivät aloittamaan normaalin elämän ja perustamaan kodin ja perheen. Saksa oli kaapannut sodan alussa hakaristin omien koneidensa tunnukseksi. Mutta se säilyi myös Suomen ilmavoimien koneissa. Hakaristi-tunnus tuli Suomen ilmavoimien käyttöön jo 6. päivä maaliskuuta 1918. Silloin ruotsalainen kreivi Erik von Rosen lahjoitti Suomen ilmavoimille
ensimmäisen lentokoneen. Hän oli maalannut koneen siipiin kansainvälisen onnen tunnuksen, hakaristin, joka jäi ilmavoimien tunnukseksi. Hakaristi kiellettiin lentokoneiden tunnuksena. Se poistettiin 1. päivä huhtikuuta 1945 ja lentokoneiden tunnukseksi tuli rauhanajan sinivalkoinen kokardi. Liittoutuneiden valvontakomissio Pariisin rauhankokouksen sanelemilla ehdoilla määräsi myös lentokaluston kohtalosta. Kauhavan lentostakoulussa olleista 114 lentokoneesta 44, eli lähes puolet, poistettiin käytöstä. Ne joko romutettiin tai myytiin ulkomaille. Jäljelle jäi 70 konetta. 20 Stiglitzia, 10 Viimaa, 5 Tuiskua, 15 Pyryä, 10 Fokkeria ja 10 Fiat G50. Ilmavoimissa siirrettiin rauhan tultua aluejärjestelmään perustuvaan organisaatioon. Maa jaettiin 4 lentopiiriin. Pääpaino oli jatkossa viestiverkon rakentamisessa ilmapuolustuksen rungoksi. Viestintäjoukot tulivat merkittävään asemaan Suomen tulevassa puolustusstrategiassa.